No niin, sain sen tuota sen verran, että tarvii ottaa kahdella kerralla näköjään, että pystyy tuota yhdellä ottaa tätä venttiilikoppaa irti. Taas tuon vähän valoa siihen, että nähdään. Vittu ku ei oo ees valoka, nekin on vittu hukas. Koitetaan kännykällä, saadaanko sillä tosiaan. Tollain on se venttiilikoneisto. Se on 8 venttiiliä. No joo, no, vittu, mä aloitetaan 16 venttiiliä, mutta ei vittu. Ei näköjään ookka. Niinhän ne nostajathan... Turpa kiis, saatana! Hiljenee! Niin, nostajathan on tossa. Siis tossa on venttiili ja nostaja on taas todella toisella puolella, missä, minkä se toi ja nostaa ton vivuston tosta. Eikä sitä siinä veikatti, että olisi joku nostaja vähän jumissa. No. Mä koitan siellä vähän varovasti naputtaa noihin nostajiin, niin jos ne auttaa. Katsotaan, miten se onnistuu.